nimeä on Miika Ahonen ja opiskelen metallialalla ja nyt on oppisopimuksella aloittanut tällä Finelcomilla. RTK-henkilöstöpalvelun kautta olin kuukauden työharjoittelussa ja sitten jatko sen jälkeen, niin kysyivät, että haluaisinko oppisopimuksella jatkaa täällä. Mikä tässä on tosi hyvä tässä oppisopimuksessa, niin saa palkkaa ihan siitä, että opiskelee ja tekee niinku ihan työtä. Hitsarihan musta tulee todennäköisesti, niin hitsaamassa on ollut paljon nyt. 2,5 kuukautta on kaiken kaikkiaan yhteensä nyt hitsannut. Toivon mukaan oppisopimus jatkuu täällä, että on tykännyt olla ja hyvin mennyt. Että täällä sitä olisi sitten niinku jatkossakin. Suosittelen muillekin tämmöistä oppisopimusmuuttoa. Että tosi hyvä on niinku minun kohdalla toiminut tosi hyvin. Hei, olen Pia Sallinen ja toimin rekrytointipäällikkönä RTK-henkilöstöpalvelussa. Joo, kaikkihan lähti liikkeelle siitä, kun RTK-henkilöstöpalvelu sai tilauksen työntekijästä Finelcompilta, eli asiakkaaltamme, ja läksimme hakemaan sopivaa ehdokasta rekistereistämme ja verkostojemme kautta, ja pian tämän jälkeen saimme yhteydenoton kiinnostuneelta opiskelijalta. Ja kun asiakkaamme hyväksyi opiskelijan avoinna olevaan työtehtävään, niin kaikki lähti etenemään tosi nopeasti. Aluksi teimme opiskelijalle koulutussopimuksen, ja kun tämä niin sanottu harjoitteluaika meni hyvin, niin sitten joustavan oppisopimuksen kesäajaksi. RTK-henkilöstöpalvelu teki koulutussopimuksen vastuuopettajan kanssa ja Riverian koulutussuunnittelijan avustuksella joustavan oppisopimukseen. Ja kaikki meni tosi helposti ja vaivattomasti, ja meidän tehtäväksi ei oikeastaan vain varmistaa opiskelijan työpaikkaohjaaja asiakkaalta. Yrityksen näkökulmasta voin suositella joustavaa oppisopimusta, koska yritys saa tarpeeseensa tekijöitä ja opiskelija pääsee kiinni työelämään opintojen siitä kärsimättä. Hyvä on myös se, että joustava oppisopimuksen voi tehdä lyhyemmässäkin aikaa kuin koko tutkinnon suorittamiseksi. Moikka, minä olen Heikki Karppanen ja olen työjohtajana Finelcom Oy:ssä. Joo, tämä kyseinen prosessi, mikä RTK:n kautta lähti pyörimään, niin tämä oli meille kyllä todella helppo suorittaa, että ei resursseja vennyt meitä, vaan RTK ja koulu hoiti tämän homman todella hyvin. Tämä minusta ihan hyvä systeemi, yrityksen kautta tämmöinen joustava oppisopimus, pystyy sen topin ensin katsomaan, että miten hän pärjää ja tykkääkö hän tässä kyseisestä työstä. Ja Miikalla kävi siinä, että se tykkäsi, on hoitanut homman kyllä tosi hyvin. Ja katsotaan jatkoja. Jos menee hyvin, niin tarkoitus olisi saada meille sitä hitsari ihan vakitöihin.